No niin, olemme täällä Ikälahden kadulla ja tänne pitää vähän lisää vettä ja täällä oli vähän samettaa vesi viime viikolla, että ei ollut ihan kondiksessa. Mitkäs ovat Markon tunnelmat näin maanantaipäivänä? Ihan yllättävän jees tunnelmat näin maanantaipäivänä, että... Hyvä. Tässä on kokeilu, kamerakännillä käy kokeilu, että minkälaista laatua ja miltä tämä näyttäisikin siellä tubessa. Jos mä käyn saan opattua sinne jokin kokeilu. 120 maksaa Nokia. Sekä 20 maksaa puhelin ja sitten tuli sellainen 992 suojakalvoa tähän näytelkeen. Ettei naarmuun tuisi. Tässä me vaan istukaa ja vietikään maanantaipäivää lepposissa kunnissa. Hölläillään töissä. Sitten jos ei joku tiennyt, niin tossa on, millä säädetään noita kaikkea uima-allasjuppia. Eli saadaan suotakin pesua ja saadaan käydä vettä jotenkin pois ja kierrätettyä ja kaikkea tämmöistä mukavaa saivee. Pitäis sun mennä kohkona ulos istumaan hetkessä, jotka aika melkein aurinko. Tuossa on tuollainen pieni parveke olevina. Pihaparveke vai mikä tuonne? Niin. Mukka, näihin puolentoista minuukin kuvaa ja tunnelmia kääkä tähän siniseen laitteeseen.